Tulee joka paikkaan laitettava. 14 astetta pakkasta. Terve. Keskiviikko aamu. Kello 7. Paistoi vielä hetki sitten melkein aurinko, mutta nyt rupeaa vetämään tuolta kun se nousuus. Lumimyräkkä. Päivälle näyttää vähän lumisaatta ja tuulista ja vermiäs tulee tänne vähän. Ruvetaan lisää kahtamaan noita rojuja noista varastoista. Selvittelemme mikä mennöö mihinkin ja mikä on menemättä mihinkin. Ja mitä tehdään millekin ja mitä ei tehdä millekin ja niin edespäin. Niin ja hyvää naistenpäivää kaikille. Tänäänhän vietämme naistenpäivää. Sitten rupesin kahtomaan, että mikähän tässä on viime yönäkään. Tuolla käyn vissiin pyörähtämässä. Joku isompi elukka. Täällä kännyttää naapurin koira vai joku susihukkanen. Jalleves. Lynx. Toivottavasti ei. Toivottavasti se olisi vaan naapurin koira. On kyllä hyvä. Tuulaa, nyt rupeaa tuulemaan vielä. No, siitä se varmaan pakkanen lasku. Lauttuu. Lähden kuuntelemaan mikä tuo on tuo. Pörin. Onko se vielä mies tullut? Ei se ole missä. No ei se kyllä ole tullut kun ennen autoa. Se ei ole navetan taakse ajan. Tuski on kävelemällä kenttä. Se on kerran monta kymmentä kilometriä. Kyllä joku on täällä pörpötti. Aggregaatti tuottaa sähköä. Paljon se muuten näyttää. Onko se joku 220? Tuottaa sähköä valaametin lämmityksellä. Ei kuule kohisooko se, mutta pääsee tuonne. Missä se on tuolla polttamaan sormet? Lämpiä, ei se ole vasta ollut kuin puoli tuntia. Saat kyllä tällä pakkassa olla puolitoista tuntia. Meisteri vai maisteri? Maisteri pörpöttää. Ihan sen takia laitoin tuon, että saat maisteri vähän niin sanottua liikuntaa. En muuten. Lämmitetään nyt tää palaamatin käynnistyskertana tuolla aggregaatilla. Hyvin tutun tutoon. Tänne parit puut vielä ja sitten lisätäkään. Tuulen nujakkoa näyttää ja lunta ja en syönyt taas kirreitä pakkasta. Vissi. On se kylmä tuolla tuohotettuna pihaan. No, onneksi sillä, ettei tarvi enempää olla. Otetaan tuon raktorin kärri tuosta ja laitetaan tuonne autotallin luo. Helmeski tuli, niin tää pääsee mättämään nyt rojuva. Ja kaatopaikalle menevää. Se onhan vähän tilloa tuonne. Siis semmoista törkyä, mitä ei kerta kaikkiaan kukkaan tarvi enää varmasti. Tää luoisin, ettei tarvi. Viima on kylmä kuin ulkona. Katsotaanko koukku tarpeeksi alas? Vai? Onko se liikkuu? Häh? Se nakee. Onko siinä? Ah! Se on perässä. Se on homma. Ah!
homma on hieno, bueno, niin sanotusti. Hiijalaika. Yleisesti. Nää on talvella mukavia touhuta nää koneen kanssa. Ai että muistuu mieleen urakointiajat. Miten se on lystiä, kun joku hajoaa 20 astetta tai enemmänkin pakkasta. Ja sittenkö sitä korjaillaan? Pakkasessa. No ei se nyt. Semän sinne. Letkuu ei laitetakaan. Ainakaan vielä kiinni. Onko siellä nyt miten? No mistä? Kyllä se näkee emme. Liukasta on. Miten hirveästi lunta? Onhan siellä. Pitäis varmaan noita lumia. Tähtääkö sitä tästä? Pois! Se on tähän tuhti tullu. Että on Lapia tuosta. Se heiluu jonkun Lapian kanssa tuolla. Tämä tästä on vähän paremmin. Tuosta. Lähellä herra. Kestähän nyt. Maltahan nyt vähän aikaa. Tämä on vanha kunno alumiinilapio. Joo, se on hirveästi. Toisaalta eipähän se haittaa. Sieltä ne sullaa sitten tää palo. Kyllä tää sitten tyhjennetään tää karri on kesää. Kyllä sitä roinaa löytyy. Siitä päältä lähtee vielä tuo velmies ottaa tuon pöyvän ja pyörän vesi. Eikö vuosikausia mennä tuo pyörä mennä enolle. Tullaan kaikkein haalittuun. Mitään raski heitte pois. Tässä nyt on vielä semmoista, mitä mietitään aika paljon. No kaikki lastelle löydät, niille on ottaja. Ja sitten osaa. Säästetään kyllä vielä. Mutta hyvin tullaan tilaa. Meillä on niinku kaatopaikkakamaa. Ilma on kyllä aika suoraan suhtuna perussiista. No. 9 astetta on pakkasta ja nyt lunta sattaa. Kuulo. Lähetään seuraava paikan kimppu. Lähetäänkö tää vielä käyntiin? Just ihan näin. Jep. Ajellaan navetalle. Oo. Nyt on vähän rautakiräyksiä. Aa, siinä on roina. Täällä on taas tänne vieras kissa oli täällä. Joo, kyllä sitä kummasti tullaan tilaa, kun ruppee vähän kahtelemaan. Rajuja pois. Vielä on siellä otettava. Pitää jatkaa homma. Tää on pitänyt tehdä kyllä jo aikoja sitten tää. Tämmönen operaatio. Täältä pitää vielä kerätä rajuja, mitä löytyy. Roski.
Joo, ei pakko olla vettä. Niin mahdoton tää keli. Eikä sen puolella, että sen oti kykyenekään. Siinä on rautoa vähän lisää romuva. On siinä kärriin jotain tullut. Kahataan nyt, miten paljon sitä kerkkiä. Mitäkä noille tehdä? Pääasiat saa nyt muista. Kun on aloitettu, niin niitä rakennetaan. Onneksi velmies on mukana, ei sitä muuta ole mitään tullut. Ei yhdellä tiellä mitään. Eipä olisi myös ollut tuon takia yksin. Valtava apu oli veljelle, kiitos hänelle siitä. Lenkokin on perässä taas ja aamulla pitää hammaslääkäriin lähtee. Ja lunta näyttää koko illaksi, ollut yöksi kiipeä. Tuo nähdään miten paljon sitä aamulla on. Mä en muista sanoinko me teille yhdellä videolla tässä. Ei siitä montaa päivää aikaa. On niin jäykkä ja vinku tuo nostolaitteen vipu tässä valmiissa. Taisihan me itse asiassa sanoa, kun siihen oli tullut kommentti. Olkohan se siihen vaan. No kuitenkin nyt ihan lähipäivänä on tullut kommentti. Meidän suihkaatti sitä öljyä siihen. Tai sitä rostoffia. Ruosteen hirrotu yleensä muotelu öljyaine. Sitä ja sehän puuttui miellyttäväksi käyttöön silloin heti. Ei ollut jääkkä enää eikä vinkunut. Mut sehän menikin niin herkäksi, että se ei enää pitänyt paikallaan sitä. Eli tää nostolaitteen vipu. Eli nyt kun kone on alhaalla, nostit tähän puoleen väliin vaikka, niin se ei kestänyt tässä. Nyt lumpsahti itekseen alas. Ja saattoi tippua täältä yllältäkin. Ja sehän nyt ei ole ollenkaan hyvää. Hyvä se tekee silleen ja turvallinen varsinkaan. Tipahtelulla on miten sattuu, kun kone painavattiin koneen alasta ajaa sitä. Muuten niin joku oli kanssa kommentoinut, että joo kyllä se hyvä tai muuttuu, mutta nyt se ei kestä se kone yllällä. Ja nyt en kahoin itse tässä, kun rupesi ärsyttämään se. Laitoin linkoa takaisin perään, kyllä kestä vipuu puolessa välissä. Ja siellähän on säätö. Mistä se oli, että se näkyy? Joo, se näkyy tästäkin. Mistä kautta myy? Nähdään parhaiten. Niin tää vivu jäykkyyden säätö. Niin siellä on, näyttäis olevan semmonen kitkalevy. Joo, me näytän tästä. Eli tuolla. Tuo. Tämä. Eli tässä niin kuin näette, että on joku jonkinnäköinen kitkalevy tai joku, minkä välissä liikkuu tämmönen rautalätkä. Joo. Kyllä. No minulla ainakin nyt muuttui, kiristin itse tuota mutteria tuosta, niin nyt ei ole oikein mukava käyttää. Kestää hyvin paikallaan. Nostaa konetta vaikka vähän. Kestää siinä. Niin, joku oli siinä kommentoinut, että hänellä sama ongelma, että ei kestä kone yllällä, tipahtelua miten sattuu. Niin hänelle tiiäksi, että voit kokeilla kiristestä. Tästäkin se näkyy hyvin. Eli tuossa tuo mutteri, sitä kiristää. Tässä on joku kitkalevy vissi. Semmonen homma. Eipä tässä muuta. Hyvin saatiin tänään tehtyä. Eilen aloitin tuota ja velmies tullaan huomennakin kaveriksi. Miten on siinä mukana, miten pystyy ja häätellään auton peräkärrillä. Ja otetaan siihen näitä rautaromuja ja ne sinne oikeaan paikkaan, mihin ne kuuluu. Jatketaan tätä hommaa tässä pikkuhiljaa. Lunta tullaan, lumitöihin valmistautumaan.
Se on nähdä, pitääkö jo illalla vetää sitä nää. Jos nyt loppuisi tuo lumi, niin saa vielä illan aikaa, niin voisi vetää sitä illalla, niin ei tarvitse aamulla enää kiirehtiä, kun sinne hammaslääkärin pitää mennä. Mutta eihän siinä, niin hyppää keskiviikko loppupäivä ja illan jatkoon. Kahdellahan tavaksi. Ei kun morjesta.